Yksi sormi. Mitä sulla on korvis? Onko se normi? Oot sä sun polveli jonkun naisen takia? Vai ajat sä sun omaa asiaa polttamaan sitä pakia? Tai lätkää tai hydraa tai ihan mitä tahansa? Se on Helsingin IFK loppuun asti. 10 vuotta sitten mulla oli parin kauten kausikortti. Mutta ei se mitään. Kävin mä matsis tänäkin kuussa. Ja viimekin kuussa taisi olla näin. En mä tiedä mitä mulla on mun suussa. Tai no nyt te tiedätte mitä mulla on mun suussa. Se on sitä tasapainottavaa sinistä laakeria. Jos ei sulla laakereen sun skeitis, sä alat ole aika vitu Samu Haaberi. Siinä vaiheessa sekin on tehnyt IFK:sta jonkun ylistysbiisi. Mäkin on tehnyt montakin. Eikä se ole mikään kriisi olla itsessäkaan silleen, että on siistii. En mä tiedä vittu, vääntäkää joku biisi. Näyttäkää mulle jotain, mitä mä en ole koskaan nähnytkään. Kenestä sä tykkäät? No pidä siitä kiinni. Mut muista se buddhalainen oppi, että mistään lopulta ei saa kiinni. Shunyata, se on vaan se tyhjyys, se on se rakkaus, se on se olemus. Se on se presenssi, jolle ei ole mitään nimeä, ei mitään arvoa, nimeä ja muodon tuolla puole. Miksi sä vielä välität sun huolist, kun sä jo kuolit? Sun ego sanoi jo, että se oli pelkkää sattumaa, että sä edes kerran olit olemassakaan.